Joo, mä ajattelin, että on tosi kiitollinen olla tässä lopussa, mutta toivottavasti mä saan vielä teille vähän energiaa myöskin sinne kotiviemiseksi tämän esityksen kautta. Mä lähden puhumaan tässä nyt ihan meidän perustehtävästä. Miksi niin kuin, mitä ministeriölle kuuluu, koska mä lähden puhumaan niin kuin siitä, että mitä me voidaan tehdä lastensuojelun eteen ja sitten toki haastan siihen, että kaikkia edelleen niin kuin mukaan ja tekemään niitä muutoksia sillä niin kuin omalla tasolla sen oman työn kautta ja sen muiden niin kuin innostamisen ja mukaanottamisen kautta. Mutta jos nyt lähtee ihan siis siitä, että meidän niin kuin ministeriön näkökulmasta, niin meille kuuluu niin kuin nämä kolme peruskoria. Toisaaltaan hallitusohjelman toteuttaminen on tietenkin niin kuin se tärkeä. Kulloinenkin hallitus päättää, mitkä niin kuin kunkin kauden painopisteet on. Ja nythän tällä kaudella sitten LAPE on ollut meidän ilonamme olla niin kuin yksi keskeinen hallituksen niin kuin uudistuksen kohde, yksi kärkihanke. Ja sillä tavalla tietysti niin kuin on ollut ilo nähdä myöskin sitä panostusta, mikä siihen on nyt sitten saatu. Ja nyt me on saatu myöskin tietysti monella tavalla, kun tänäkin päivänä näitä katsoo tätä huikeaa listaa, sitä työtä, mitä kaikkea niin kuin me itse kukin olemme täällä yhdessä tehneet, niin on tietysti niin kuin mukavaa myöskin se, että sille on saatu tiettyjä jatkumoja nytten jo niin kuin tästäkin näkökulmasta haettua. Eli meillähän puhutaan niistä LAPE-siltaustoimista ensi vuodelle, joiden siis käytännössä sellaisesta rahoituksesta, joiden turvin voidaan nyt sitten edelleen tuota systeemisen mallin levitystä jatkaa. Siinä on tietty niin kuin oma erillinen rahoituksensa. Sitten meillä on myöskin siihen osaamis- ja tukikeskustyöhön tulossa edelleenkin niin kuin tukirakenne. Palaan noihin vielä sitten myöhemmin. Johtamisesta puhuttiin tuossa myöskin niin kuin tällä siltaustoimella, niin on sitten LAPE-akatemian tehtävänä erityisesti tukea sitä johtamista. Toki niin kuin me on puhuttu siitä myöskin tämän systeemisen mallin yhteydessä, että siinäkin tietenkin niin kuin täytyy kiinnittää huomiota tuohon johtamiseen, mutta muutamia tällaisia elementtejä jo sille saralle on ajateltu. Ja sitten toki niin kuin minun näkökulmastani mielestäni on hyvin olennaista, että varmistetaan myöskin sitä hyvää työtä, mitä nyt on tehty, että se ei tavallaan jää tyhjän päälle, vaan yksi keino sillata näitä sisältöjä eteenpäin ja varmistaa sitä, että me emme unohda sitä, mitä nyt, mistä tänäänkin on puhuttu, niin on toki tuo laatusuositus. Eli nyt on sovittu sillä tavalla, että viedään sitten näitä syntyneitä sisältöjä sinne laatusuositukseen ja sillä tavalla sitten päästään siltäkin puolelta tätä jatkamaan. No sitten se toinen kori, mikä meille niin kuin on annettu tehtäväksi, on toki tietysti lainsäädäntö ja sitten muutoinkin keskeisten uudistusten valmistelu. Ja nyt tietysti kaikki tietää, että uusi hallitus kohta tulee ja uusi hallitusohjelma sitä kautta, se on kaikille meille kysymysmerkki, mitä se sitten tuo. Se voi tuoda sellaisia kerroksia, mitä ei vielä voi nähdä, mutta siihen tietysti on hyvä olla niin kuin myöskin silmät ja korvat auki. Mutta se tiedetään, että tuota lakityöpohjaa, missä jo tuossa aikaisemminkin tuli puheeksi, niin sitä lähdetään katsomaan lastensuojelun osalta. Meillä on todella nyt ihan juuri on menossa sen itsemääräämisoikeuslainsäädännön tai sen paketin vuoksi annettu hallituksen esitys lastensuojelulain muuttamiseksi. Se on niin kuin suhteellisen tarkkarajainen ja sillä tavalla niin kuin voisi sanoa pienempikin lakipaketti, mikä nyt etenee, mutta sitten meille tulee vielä tämmöinen jatkolakityö, missä sitten tarkemmin katsotaan sitä itsemääräämisoikeutta ja muun muassa rajoittamistoimenpiteitä ja sitä niin kuin muun muassa sitä yhdistelmäyksiköiden lainsäädäntöpohjaa, eli millä pohjalla sitten ajatellaan, että sitä voidaan tehdä. Tuo työ, sen pääpaino tulee olemaan ensi vuonna. Ja sitten meille kuuluu se uudistusten toteuttamisen ohjaus, ja nyt sitten olemme myöskin perustamassa lastensuojeluun tämmöistä isoa neuvottelukuntaa, joka niin kuin toisi esille niitä lastensuojelun uudistamisen niin kuin kansallisesti isoja linjoja. Sektorisesti, siis erityisesti, niin kuin palaan vielä tuohon vähän myöhemmin, mutta erityisesti niin kuin sitä yhteistyöpintaa tässä yritetään ylläpitää esimerkiksi sivistystoimen suuntaan, muihin hallinnon aloihin, mutta myöskin sitten sitä sellaista kehittämisen pitkää kaarta yli hallituskausien, eli tässä haetaan sitten sitä.
Sitten me olemme sopineet, että sijaishuoltoon tulee myöskin tutkimus- ja kehittämishanke erillisrahoituksella THL vetämäksi, siis nimenomaan tähän vahvistamaan tätä valvontaa. Tästähän se ministeri Annika puhui jo tässä sitten aiemmin syksyllä. Ja toki sitten tuo sote-maakuntaohjaustyö yhteistyössä STM-THL on sellainen, mitä me sitten tulemme tekemään jatkossakin. Ja se tietysti on osittain riippuvainen siitä, miten tuo sote-makulainsäädäntö etenee, mutta osittain toki niin kuin tätä muutoinkin meidän yhteistä työtä. Mutta siis käytännössä tähän on nyt vielä koottu tuo, mitä se neuvottelukunta on, mikä tuo lainsäädännön uudistuksen ryhmä on ja sitten tuo OT-ryhmä on. Eli ihan en lähde nyt noita tuolta lukemaan auki, voitte ne itse kukin sieltä lukea, mutta että nämä kolme ryhmää on nyt valmisteilla ja perusteilla. Ja sitten toki on hyvin olennaista tämä, mitä nytkin näitä teemoja käytiin läpi, että meille tulee jatkumoa siihen yhteiskehittämiseen. Meillä ihan varmasti ajassa tulee koko ajan olemaan uusia teemoja, joita on tarve ottaa työn alle. Ja on tärkeää, että meillä on rakenteet ja semmoinen tapa tehdä sitä, ottaa niitä uusia teemoja työn alle. Ja toki THL:n perusohjeihin kuuluu se tutkimus- ja kehittämistoiminta, tietty aloitteellisuus, aloitteiden tekeminen, koordinoiva, toimeenpaneva rooli, jolloin sitten se, jo se perustyö mahdollistaa tämän. Mutta korostan vielä tuota kumppanuutta, mikä tuolla nyt sitten näkyy. Eli ajattelen, että näiden kaikkien ryhmien ja tekemisiin, mitä me nyt sitten tehdään niin kuin valtakunnan tasolla, ja yhteiskehittäminen toki niin kuin on vielä niin kuin hyvin moniulotteinen asia, mutta että kaiken sen ydin on kuitenkin se kumppanuus. Me tarvitaan toinen toisiamme niin kuin siihen, että me ymmärretään, mitä oikeasti tarvitsee muuttaa ja mikä on se oikea tapa tehdä sitä muutosta. Ja minun viesti myöskin niin kuin meiltä ministeriöstä on se, että me emme ajattele niin, että meillä on se kaikki viisaus, vaan että me tarvitaan niin kuin tätä siihen. Että esimerkiksi lainsäädäntöä voidaan niin kuin sitten hyvällä tavalla kehittää eteenpäin ja siitä tulee sellaista lainsäädäntöä, joka on sitten toteuttamiskelpoista ja se niin kuin oikeasti palvelee sitä tarkoitusta, mitä me kaikki halutaan tehdä. Eli että meidän lapset ja nuoret perheet voivat hyvin ja että silloin kun tarvitaan sitten puuttua siihen lastensuojelun kautta siihen hyvinvointiin, niin se on sitten mahdollista hyvällä tavalla. No meillä on Aulikki Kananoja ollut tekemässä lastensuojelun tiekarttaa, miettimässä näitä mitoituskysymyksiä, mutta tämä kuva nyt pyrkii vielä niin kuin viemään tämän tiekartta-ajattelun vielä ehkä yhden askeleen pidemmälle siitä Aulikinkin työstä, että Aulikki tekee sen tietyn osansa, mutta haluan tällä vaan niin kuin kiinnittää huomiota siihen, että todella niin kuin meillä valtion tasolla on tehtävissä se tietty asia. Meille totta kai kuuluu ne isot linjat uudistuksille, lainsäädäntö ja se uudistusten toimeenpanotuki, ja siellä on nuo elementit, mistä äsken puhuin. Mutta sitten se maakunnallinen työ, kunnallinen työ, niin on aivan yhtä lailla tärkeää. Ja mä ajattelen, että niin kuin tarvitaan sellaista tiettyä strategista työtä ja suunnitelmaa, että miten siellä maakunnassa näitä asioita edistetään. Aika pitkälti nyt tässä sote-maakuntavalmistelussa näkyy, että huomio on vielä ollut Lapesta niin kuin huolimattakin aika pitkälti niin kuin niissä hyvinkin niin kuin rakenteellisista perustavissa asioissa. Ja toki niin kuin on toive siihen, että se suunnittelu etenee siihen konkreettiaan myöskin lastensuojelun näkökulmasta ja lapsiperheiden näkökulmasta. Koko ajan niin kuin paremmalle tasolle päästäisiin tässä. Ja tietysti on hyvin tärkeää, että siellä maakunnassakin sitten on se konkreettinen tiekartta siitä, miten sitä lastensuojelua siellä maakunnassa uudistetaan ja miten myöskin sitten näihin meidän valtakunnallisiin tukitoimiin tartutaan, eli näihin muun muassa tähän systeemisen mallin edelleen viemiseen näihin tutkimuskehittämishankkeisiin ja yhteiskehittämisen työhön. Ja tietysti siellä kuntapinnalla edelleenkin, vaikka nyt sitten toki tässä nyt sitten haetaan tätä, että missä kohti ja millä tavalla sote-maku-uudistus nyt pääsee etenemään, miten se lainsäädäntöpaketti siellä niin kuin vahvistuu, niin joka tapauksessa kyllähän me olemme jo niin kuin sellaisessa ajassa, että se painopisteen siirto kunnallisesta lastensuojelusta maakunnalliseen on jo niin kuin on jo meillä käsillä ja se on niin kuin viisasta sitä niin kuin miettiä. Ja
Ja tietenkin niin kuin sitten tässä näkökulmassa niin se yhdyspinta myöskin sinne kuntiin jääviin palveluihin, sivistystoimeen ja muuhun kunnalliseen puoleen on toki ollut meillä niin kuin Lapessa yksi keskeinen idea, mutta myöskin niin kuin lastensuojelun näkökulmasta se on hyvin konkreettinen asia, että kuinka sitten sinne esimerkiksi sinne koulun suuntaan sitten sitä yhteistyötä tehdään. Ja me tietysti niin kuin toivomme meidän päässä, että se olisi hyvin niin kuin myöskin etukäteen mietittyä, se helpottaisi sitä käytännön työtä sitten, kun tuo muutos konkreettisesti tapahtuu. Muutosagentit jatkavat nyt vielä sitten myöskin siltaustoimena sen ensi vuoden, ja heidän toivoisimme näkyvän myöskin sitten lastensuojelun kehittämisen tuken. Tässä mun tässä esityksessä on joitakin sellaisia asioita, mitä nyt sitten on tänään läpi jo käyty. En sillä tavalla näihin kaikkiin mene syvälle, mutta todella tästä nyt käsillä olevasta hallituksen esityksestä, niin siellä se lähtökohta on se, että lastensuojelulakiin tehdään muutoksia tuohon oikeusturvan ja hyvän kohtelun varmistamisen näkökulmasta. Ja siellä nyt sitten on todella tulossa tuo valvontaviranomaisia velvoittava säännös lapsien kuulemisesta sijaishuollon kohdistuvilla valvontakäynneillä, ja siihen sitten on myöskin sisällytetty henkilöstöresurssin lisäystä sinne sijaishuollon valvonta- ja ohjausviranomaisille, mikä on tietysti niin kuin kansallisesta näkökulmasta hyvä asia, mutta samalla haluan sanoa sen, että tämähän ei yhtään yritä niin kuin sanoa sitä, että tällä tämä asia on niin kuin kokonaan ratkaistu, vaan että todella tärkeää on se, mistä aikaisemmin on puhuttu, että kuinka sitten siellä kunnallisella, maakunnallisella tasolla on esimerkiksi sosiaalityöntekijöillä aikaa lapselle. Sitä täytyy olla, ja sehän jo olemassa oleva lainsäädäntö toki niin kuin lähtee siitä, että tuo on oltava. Tässä yhteydessä on sitten myöskin sovittu, että määritellään sijaishuollon valvonta keskeiseksi valvontaviranomaisten tehtäväksi ensi vuodelle, eli Valvira ja Avit sitä sitten tulevat tekemään ja kiinnittämään tähän erityistä huomiota. Mutta tuo laajempi työ vielä sitten lainsäädännön osalta niin on nyt sitten näillä näkymin käynnistymässä, siis vuoden alusta sitä asettamispäätöstä valmistellaan, se ei ole vielä valmis, sen takia tässä nyt ei ihan tarkasti siitä asiasta pysty puhumaan, mutta se on jo näkyvissä ja tulossa. Mutta todella tuo työ, mitä nyt Lapessa on pystytty tekemään tämän valvonnan niin kuin sisällöllisen uudistamisen eteen, niin se on myöskin meidän näkökulmasta todella tärkeää, ja nämä nyt vaan toistavat sitä asiaa, mistä tänään on puhuttu, ja eilenkin puhuttiin muun muassa tuosta, mitä sinulle kuuluu tukimateriaalista ja sitten näistä sijaishuollon rekisteriselvityksistä. Tuosta alkavasta tutkimus- ja kehittämishankkeesta on puhuttu vähemmän, ja siitä haluaisin vaan sanoa sen, että siinäkinhän se idea on niin, että edistetään nimenomaan lapsen osallisuutta ja kuulemista sillä tavalla, että ei vaan niin kuin tutkita sitä, että kuinka nyt sitten lapset ja nuoret ovat asiat kokevat, vaan että tämän kautta sen nimenomaan sen takia halutaan, että tässä on myöskin se kehittämishankeosuus, että se mahdollistaisi myöskin sen epäkohtiin puuttumisen niitä havaitessa, ja sen takia on tärkeää, että kuntien ja maakuntien sosiaalityöntekijät tähän sitten osallistuisivat. Yhteiskehittämisestä sen verran, että tässä olen lainannut vähän Päivinkin itse asiassa tekstejä, mutta toivottavasti et pahastu. Niin, kun yhteiskehittämisen ideahan oli se, että tässä LAPE-kauden aikana niin pystymme rakentamaan sellaisen niin kuin rakenteen, joka jäisi elämään tämän kauden jälkeenkin, että me aidosti pystyisimme sitä tutkimusperusteista toimintamallia lastensuojelun kansallisen kehittämisen tueksi saamaan eteenpäin. Ja kyllä niin kuin meidän näkökulmasta niin kokemukset on hyviä, ja sillä tavalla voi ajatella, että kyllä myöskin niin kuin meidän näkökulmasta voi näihin kaikkiin pointteihin yhtyä, että selkeästi konsensus laadukkaasta lastensuojelusta on vahvistunut, ja on, meillä syntyy, niin kuin nytkin tässä keskustelussa syntyy paljon teemoja, joita on tarve viedä eteenpäin, ja on sellainen usko siihen, että tällä yhteistyöllä, tällä verkostotyöllä, ottamalla
eri näkökulmat huomioon tutkijoiden, ammattilaisten, kokemusasiantuntijoiden, niin pääsemme kyllä paljon paremmalle tasolle kuin mitä tähän mennessä on pystytty tässä meidän valtakunnallisessa työssä pääsemään. Todella tuossa on paljon potentiaalia ja voimaa. No sitten vielä vähän tuohon sosiaalihuollon porrasteisuuteen. Se on myöskin sellainen tietysti olennainen asia lastensuojelun kannalta, että missä isommassa kuvassa sitten sitä lastensuojelua tehdään, miten se asemoituu siihen muun sosiaalityöhön, muuhun lapsiperheiden palveluihin. Ja ihan vaan niin kuin huomiona teille, niin on tietysti hyvä olla tietää ja olla kuulolla myöskin siitä, että meillä on ollut nyt kaksi työryhmää tässä syksyllä miettimässä näitä teemoja. Eli perhetyön kotipalvelun neuvolatoiminnan jäsentämistä ja kehittämistä ja sitten sitä laajempaa sosiaalihuollon porrasteisuutta. Ja meillä osana OT-keskustyössä sen niin kuin valmistelua on jäsennetty sitä, mikä on vaativaa ja kompleksista sosiaalihuollossa. Siitä on Laura ollut uraa uurtavana kumppaneiden kanssa niin tekemässä tätä raporttia. Ja tässä on linkin takana myöskin siihen julkaisuun sitten tuo suora kytkös. Mutta sitten tuossa meidän talossa niin on myöskin laajempaa työtä takana myöskin aikuissosiaalityön osalta. Ja siellä sitten on tarkoituksenmukaista, että näitä kaikkia katsotaan yhdessä ja sitten hyödynnetään tuossa tulevien kuntien maakuntien ohjaustyössä, mutta toki myöskin sitten siellä lainsäädännön taustalla. Mutta ennen kaikkea tietenkin kaikki tämä on sinne käytännön työn tueksi tarkoitus ja myöskin sen niin kuin, alueellisten erojen tasoittamisen niin kuin taustaksi tarkoitettu. Muutama sana loppuun näistä osaamis- ja tukikeskuksista, mistä ei nyt ole puhuttu näinä päivinä, mutta ajattelen, että se on tietysti semmoinen hyvin moniulotteinen rakenne, jossa on paljon mahdollisuuksia ja paljon voimaa. Meidän tarkoitushan oli se, että nuo osaamis- ja tukikeskusten se perusidea, se käytäisiin läpi tässä LAPE-kauden aikana. Tarkoitus ei ollutkaan se, että meillä olisi niin kuin OT-keskuksia toiminnassa vielä tässä kaudessa, vaan se, että meillä on kirkastunut se ajatus, että mitä sitten se osaamis- ja tukikeskustoiminta voi olla. Ja nuo keskuksethan on tarkoitettu vastaamaan niin kaikkein vaativimmassa tilanteessa olevien lasten, nuorten ja perheiden tilanteisiin sillä tavalla, että olisi olemassa sekä kiinteä keskus että verkosto sen takana. Olisi mahdollista saada tukea sekä siihen suoraan asiakastyöhön että välillisesti ammattilaisille, eli käytännössä muun muassa konsultaatioiden, tutkimuksen ja koulutuksen avulla. Ja noita keskuksia on suunniteltu sille 5 yhteistyöalueelle, eli kaikkiaan 5 Suomeen sillä tavalla, että ne keskukset palvelisivat sitten sitä kunkin alueen maakuntia kuntia. Meillä on jo koulupuolella olemassa VIP-verkosto näillä samoilla alueilla ja sen takia tietysti on ollut ilo tehdä tätä myöskin niin kuin heidän kanssaan hyvin vahvassa yhteistyössä, koska siellä on jo aika pitkällä tuo työ. Tässä on tuommoinen peruskuva. Tämä on itse asiassa vielä luonnosversio, mutta nappasin sen silti. Tähän tulee meidän sinne loppuraporttiin, joka tämän vuoden lopussa tulee, niin vähän parempana kuvana, mutta kuvaavaa niin kuin sitä asemaa, eli mitä siinä on haettu, että tuolla uloimmalla kehällä on nuo kaikista vaaleampana matalan kynnyksen palvelut, muun muassa perhekeskukset, peruspalvelut, joiden idea on toki palvella kaikkia lapsia, nuoria, perheitä. Keskimmäinen rinkula on ne erityistason osaamisen palvelut, jonne lastensuojelukin pääosin sijoittuu, erikoissairaanhoidon palvelut ja muut erityistason palvelut, joita sitten tulisi olla saatavilla tarpeenmukaisesti näitä erityistä tukea tarvitseville lapsille, nuorille ja perheille. Mutta tuo OT-keskus siellä keskellä palvelisi sitten hyvin rajattua joukkoa, noin 1% lapsista, nuorista ja perheistä sillä tavalla, että siellä sitten todella nuo kaikki elementit yhdistyvät ja tarpeen mukaisesti se OT-keskus voisi olla tukena ihan näille kaikille tasoille, kuten siinä jäsennyksessäkin, mikä on
kompleksista ja vaativaa, niin on todettu se, että kyllähän se vaativa tilanne voi olla ihan millä taholla tahansa. Se voi tulla esiin vaikkapa siellä neuvolassa ja on yhtä lailla olennaista, että se erityinen asiantuntijuus tulee sitten sinne, missä se tilannekin sitten havaitaan ja on. Tässä setissä on joitakin, on kolme tällaista kokoamaa diaa siitä, tämmöisistä niin kuin lapeteeseistä, mitä nyt on tehty tuonne sote-makuvalmisteluun tueksi. Eli käytännössä tämmöisiksi niin kuin lapehandouteiksi sinne sote-neuvottelupöytiin. Mutta nämä ovat nyt ihan vaan OT-keskuksia koskevia asioita ja kuvaavat sitä, että mitä tässä OT-keskuksessa nyt sitten on haettu. Teen tästä vaan nyt ihan muutamia nostoja. Ajattelen, että järjestäjän ja yhteistyöalueen tuo rooli on siis varmistaa se, että nuo tulevat keskukset sitten palvelisivat kattavasti ja taloudellisella tavalla kuin yhteistyöaluetta, koska me puhutaan niin pienestä asiakasryhmästä, niin se peruslähtökohtahan tässä työssä on ollut se, että jokaisen kunnan, jokaisen maakunnan ei kannata näitä asioita järjestää itse, vaan että se erityisasiantuntijuus on turvattu ja sitten myöskin se taloudellisuus, niin sen takia nämä 5 aluetta tarvitaan. Puhutaan siis esimerkiksi siitä, kuinka vaativat kansainväliset lapsikaappausasiat hoidetaan ja se on hyvin ymmärrettävää, että sellaiselle työntekijälle, jolle se tilanne tulee tuosta noin vain yhtäkkiä vastaan, niin voi olla aikamoinen haaste sitten nousta sen ajan tasolle, kun aika on olennaista, että tartutaan toimeen nopeasti ja aika on niin kuin se ratkaiseva, mutta samaan aikaan pitäisi saada se tuki siihen työlle, että miten juuri tässä tilanteessa toimitaan. Jokaisen ei tarvitsekaan tietää näitä kaikkia asioita koko aikaa, mutta olennaista on tietää, mistä se tuki tulee silloin, kun se tarve on. Mutta peruslähtökohta on myöskin se, että tuo rakenne on sovittu siellä maakuntien yhteistyösopimuksissa ja sillä tavalla sitten varmistetaan ne resurssit ja se rahoitus, mitä siellä sitten tarvitaankaan. Tässä diassa on mietitty sitä, missä määrin on kysymys keskuksesta ja missä määrin verkostosta, mutta olennaista on tietysti se, että siellä olisi se kytkös sinne suoraan asiakastyöhön, jolloin voitaisiin saada tukea sinne ihan siis siihen todella tilanteeseen ja hetkeen, mikä nyt sitten onkaan yksittäisen lapsen nuoren perheen osalta. Mutta sitten se olisi rakenne myöskin tutkimus- ja kehittämistoiminnan tukena. Siellä olisi mahdollisuus verkostoitua nyt sitten eri toimijoiden kesken ja hakea sitten tuota vahvempaa näyttöön perustuvien menetelmien koordinaatioita ja käyttöön juurruttamisen tukea yhteistyössä palvelujärjestelmän toimijoiden kanssa ja sitten myöskin sitä koordinaatiota näiden eri asioiden ja ilmiöiden ympärille. On tarkoituksenmukaista, että siellä todella on se vahva yhteistyö tuon VIP-verkoston kanssa, mutta on myöskin olennaista, että näiden keskusten välillä on työjakoa tehty ja sillä tavalla sitten pystytään niin kuin ottamaan nämä kaikista vaatimatkin ilmiöt hallintaan. Perusidea on se, että todella se asiantuntijuus tulisi olla kaikkien ulottuvilla asuinpaikasta riippumatta ja että myöskin järjestöt olisivat sitten mukana tässä rakenteessa. Mutta myöskin niin kuin tämän työn takana on kehittyvä lainsäädäntö ja on tietysti sillä tavalla sosiaalihuollon kannalta ikävää, että meillä ei ole yhtä vahvaa lainsäädännön pohjaa kuin mitä terveydenhuollon puolella näihin asioihin on, mutta tässä työssä on tehty ennakkotyötä myöskin tältä osin tuolla säädösvalmistelun puolelle ja nyt kun sitten sote-lainsäädäntö etenee, niin sitten myöskin tätä lainsäädäntöpohjaa tässä yhteydessä sitten käymme läpi ja teemme siihen ne tarvittavat muutokset, mitä sitten onkaan tarve tehdä. Ihan viimeinen kuva on sitten vielä näistä lainsäädännön elementeistä, mitä meillä nyt tällä hetkellä on käsissä. Eli todella tuo lastensuojelulain muutos, se mitä nyt
viedään eteenpäin ja mitä ensi vuoden aikana tapahtuu, niin on yksi kokonaisuus. Sote-maku-uudistus vaikuttaa jonkin verran siihen, mitä sosiaalihuollon lainsäädännössä ylipäätään tapahtuu, muun muassa nyt sitten tähän osaamis- ja tukikeskukseen liittyen. Sitten siellä yhtymäpinnalla on myöskin nuo tutkimus- ja kehittämistoiminnan lainsäädäntö, sen uudistus ja sitten kuten OT-keskuksissa on aika paljon haettu sitä koulukotien ja niiden yhdistelmäyksiköidenkin roolitusta ja suhdetta tähän keskukseen, niin se lainsäädäntö on väistämättä tässä tarkastelun alla. Mutta ajattelen, että vaikka meillä on monta elementtiä, meillä on monta ryhmää, monta verkostoa, niin meillä on huikea mahdollisuus päästä nyt tässä edelleen eteenpäin, saada voimaa siitä työstä, mitä nyt on LAPE-työssä tehty ja tästä yhteistyöstä. Olen katsellut tässä päivien mittaan, mikä tuossa puhujapöntön takanakin on Laurean tunnuksena, että miten siinä nyt lukeekaan nyt se yhteistyön voima yhdessä enemmän, niin se kyllä minusta sopii myöskin tälle meidän teemalle. Mutta haluan kiittää vielä erityisesti Sokkaa, Lauraa ja kumppaneita siitä, että olette nämä päivät organisoineet. Minusta järjestelyt on toimineet hyvin ja ennen kaikkea niin kuin kaikki se työ, mikä täällä nyt sitten on tehty ennen tätä, niin on toki kantanut tähän päivään. Kiitos teille kaikille, kun jaksoitte kuunnella vielä tämä minun loppupuheenvuoroni ja toivon, että pääsette hyvällä energialla sitten tästä eteenpäin. Kiitos.